Heikompi osa sen lähimmäisesi auttaminen on nyt erittäin helppoa. Avaa netissä oma sähköinen keräyslipas haluamallesi kohteelle ja pyydä ystäviäsi lahjoittamaan lippaaseesi esimerkiksi Facebookissa tai sähköpostilla. Mene osoitteeseen oma.fida.info ja valitse haluamasi lahjoituskohde. Jos haluat kerätä rahaa esimerkiksi Tangan vammaisten lasten hyväksi, klikkaa Tangan kuvakkeesta. Anna sähköpostiosoitteesi sekä muut yhteystietosi ja nimen lippaasi. Kerro myös lyhyesti, miksi pidät kohteen tukemista tärkeänä. Aseta tavoitesumma, jonka tahtoisit saada tietyn ajan kuluessa kasaan. Klikkaa lopuksi, perusta keräys ja lippaasi on valmis. Jaa linkki nyt lippaasesi ystävillesi Facebookissa sekä halutessasi sähköpostilla. Aloita oma keräyksesi maailmanlasten hyväksi. Kiitos, kun autat!